Jaha, päivä. Tännepä meillä olisi tämmönen kaupallinen yhteistyövideo. Eli tämä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Red ODOn kanssa. Vai onko se suomeksi Red Odo vai Red ODO vai mitä, mutta Lontoon kielellä se on Red ODO. Katsotaanpas mitä meillä täällä on. No tiellähän on voi jo paljastua mitä täällä on. Tiellähän on akku. Ja nimenomaan siihen sähköperämoottorille on hakusessa ollut tässä vähän akku. Ja täältä Red Odolta lähettivät mulle akun testiin, että päästään kokeilemaan akkua. Kuinka se pelittäisi. Eli kyseessähän on Lifepo 4 akku. 12,8 volttia ja 100 ampperituntia. Tämä on ihan nyt ensiaakaisu. Tuonne on merkattu hyvästi, että tuolta löytyy nuo pultitti, ettei mä hukkaan, kun ne on tuolla kotelossa. Annapas tuo ekana ja tehdään tämmönen aakaisuvilimi ja katsellaan vähän, että miltä akku oikein näyttää. Niin siellähän se akku on. Eli 12 volttia tai 2,8 näissä on se ja 100 ampperituntia. Eli energiahan siellä on se 1280 wattituntia. Siinähän se akku on. Joo, eli tuollahan noita speksiä lukkokin, eli volttia 12,8, 100 ampperituntia, energiaa se 1280 wattituntia. Ja mitähän tuo painasi? Ehkä 10 kiloa. Tämä on se normikokoinen, tämä ei ole se minimalli, mutta voitaisiin kohta vähän vertailla normi lyijyakkuun saman kokoiseen. Katsotaanpas vähän mittoja, miten tuo näyttää. 33 on leveyttä, syvyyttä, mitä se on, 17. Korkeutta on semmonen 21 senttiä. Onko se kooltaan paljon? Otetaanpas tuohon verrokiksi tuo ihan lyijyakku. Painava tuo lyijyakku. On se ainakin kevyempi. Joo, no tuossahan se näkyy, että aika lailla ne samaan kokkuisi. Paino on se ratkaiseva tekijä kyllä. Että on painava tuo. Mutta leveys näissä on ihan samaa. Taitaa noinkin päin olla ihan samoja lukemia. Pikkusen on tuo kapoisempi. Pikkusen korkeampi on, mutta paino on se, mikä on tämän puolella aika voimakkaasti, että on kevyt akku. Voitaisiin vaaka kyllä ottaa ja punnita, että paljonko. Tämä voisi olla 10 kiloa aika lähellä. Tämä on varmaan 20 kiloa riitä. Oi. Tämä on se saatu kevyempään pakettiin. Huomattavasti. Tästähän olisi sitten se mini-versiokin. Ja samaten se Bluetooth-versio myös olemassa. Mutta tämä on se perus karvalakkimalli. Tämmöiselle perus karvalakkimallin tubettajalle niin
Ihan omia. Otetaanpa vielä se vaaka ja punnitaan. Punnitaan akut, niin suohan sekin selville, että paljonko on painoeroa. No niin, punnitaanpa nyt akut. Ekana tämä meidän Uutukainen. 9,7 kiloa. Ei se kyllä hirveän painava akku oo. Mites murua sitä tuli tuolta. No entäpäs tämä saa ampperitunnin täällä on Mersun vanha akku. Että on painavaa. 22,8. Tämä uusinta. 22,5. Onhan se yli puolet painavampi tämä. Oi. Joo, ja katsotaanpa sitten minkälaiset nämä on nämä. Siinä on tulupat tuossa navoessa. Ja täällä on varmaan olisiko täällä ne, mitä täällä onkaan. Täällä on varmaan pultit. Tää olla monen pituista pulttia. Suojat on tuossa. Onko nämä eri pituus jopa? Mikä juttu? Ei ne oo. Siinä on varapultit tai mitä varten liekkä? Kahdet. Liekköhän tuolla virrittoa mitenkään. Otetaanpa se mitauttaa minkälainen volttilousmäärä siltä löytyisi. Olisiko meillä yleismittari jossain? Tuolla. Vai onko nämä tyhjiä? Eikä nämä tyhjänä tule kuitenkaan. Ja akuthan tulloo Saksan muualta. Tämäkin tuli Saksasta ja kotiin asti se tuli. Postikulut, toimituskulut näkyy hintaan kuuluvan. Ja kotiin asti ne toimittaa. No onhan siellä 13,1 volttia latiinkia. Eli ei se tyhjä ole. Tähän pitää olla sitten omanlainen laturi. Se ei taida laatannuilla. Tai ei ainakaan suositella lattoamaan noilla normi lyijyakkuilaturilla. Tähän pitää minun hommata laturi, että pääsee soitetaan myös lattailemaan. Tosiaan kiinalaisia akkujahan nämä on ja mutta Saksan varastolta ne tulloo tänne Suomen muualle ainakin toimittavat. Siellä näkyy paljon erilaisia eri kokoisia olevan. Ja myös latureita näkyy olevan tarjolla siellä. Ja tosiaan siihen venekäätteen mulla tämä tuli siihen sähkömoottorille. Ja voihan tätä kätteen muuhun. Esimerkiksi tuo Vevorin diesel lämmitin tuolla, niin voihan tämän tyrkätä vaikka siihen niin akuus. Kaite. Tai mihinkä vaan tarvii 12 volttia. Ja tämähän vastoo periaatteessa 2 tuommoista lyijyakkua. Kun nuissahan se tahtoo olla se energian suonti, että se ei tuota sitä, kun se tyhjennee se akku, niin siitä ei saa niin paljon irti, mitä tästä suopi. Että tämä tarjoaa sen energia ulos paljon mukavammin, mitteen nuo lyijyakut. Eli periaatteessa tämä vastoo 200 ampperitunnin lyijyakkua. Tämä saa ampperitunnin LiFePO-akku. Eli eikös nämä on niitä litiumraata, mikä se on oikein suomeksi oikeastaan onkaan. Mutta tätä me lähdetään testaamaan ja
Katsotaan mitenkä se ruppee tuo akkukäytössä tai venekäytössä pelloamaan. Suojausluokka IP65. Eli eikö se ole ihan suoran vessuihkun kärsiotto. Ei toki järveen kannata viskata, mutta no ei sitä kannata viskata, se jää sinne järveen. Eli tuolta löytyy redodopower.comista tai .de, niin sieltä löytyy noita akkuja. Laitan tuonne videon kuvaukseen linkit. Ja siellä taisi olla joku tarjoussi koodilla löytyy sitten sieltä. En vielä sitä koodia sano, kun minä en tiedä sitä, mutta kun tämä julki tullut, niin se löytyy sieltä se koodi. Ja minä myös tähän sen tärrätän kirjoitteet tähän. Paljonhan näitä akkuvideoita on ollut suomalaisilla YouTube-kanavilla. Esimerkiksi tuo Tyhmät työmiehethän on tehnyt montakin akkuvilimiä. Siellähän on akkuja. Aika jo mökki täynnä akkuja. Mutta nyt on mulla muuten yksi akku. Lifepo 4 akku. Tätä on mukava päästä testailemaan. Otetaanpas tuo sähkömoottori tuolta ja kytketään se tuohon ja katsotaan, pärähtääkö se kuiviltaan. En tiedä, lähdenkö vielä testaamaan vai joku toinen päivä, mutta se nähdään. Joo, tehdään tämmönen pikainen kuivanmuon testi. Käydään siihen sitä nyt vähän pyörää, että eikä se tämä on niin vaikka vähän kuivana pyöriikki. Nämä on mulla tuossa koneessa, niin nämä haaveleuvat on. Mutta en minä tiedä, kannattaako näitä vaihtoa semmosia liittimillä oleviin. Tällä on näpäkkä irrottaja laitto vielä ja ihan miellyttävä. Kokeilemaan, lähteekö se hurskahtamaan. Vai hajoako? No kyllähän se lähti pyörimään. Eli kyllä sillä virtoa on. Tuollahan meillä näkyisi kyllä. Käytetäänpäs tämän poikessa tästä. Virran määrä. Mittari on tässä itse moottorissa. Niin pallaako sillä kaikki valot täysille? Nyt ei passaa pyörimään lähtö. Kikuulit kävelemään. No kyllähän sillä pallaa täysvalaistus. Tuossa on tuo asteikko tässä moottorissa. Joo, mutta sehän pelluu. Eli tätä käyttöä varten mulla pian asiassa tämä moottori. Ei kun tämä akku on nyt tulossakin. Lukaistaanpas tuosta vielä manuaalia, että olisiko teillä mitään semmoista, mistä myö älyttäis mitään. Joo, eli tämä on tosiaan se Lifepo 4 on tämä akku. 12,8 volttia, 100 amperituntia. 4000 kertoo on se Cycle Life, eli monesti kun se tyhjästä täytteen vai täydestä tyhjäksi suovi männä ja eihän se silloinkaan vielä hajoa. Siinähän on se tietty prosenttimäärä, millä se vielä sitten sen jälkeen niin pello. En nyt muista paljonko se oli ja en tiedä onko teillä sanottu. No pakkasellehän nämä nyt ei sinänsä niinkään ole hyviä. Että ei varmaan kannata yksin kylmään talvipakkaseen jättää. Eli ennemmin lämpimässä pitää. Eli latauslämpötilat näkyisi olevan 0–50 astetta. Käyttölämpötila -20–60 astetta.
varastointilämpötilaa niin -10–50 astetta. Menneekö se jäähän ja hajoon, niin en osaa kyllä sanoa. Eli aurinkopaneelikäyttö esimerkiksi tai johonkin asuntoaaton hupiakuksi tai semmoisessa tämmönen on hyvä. Tahtoo olla lyijyakkukin tuossa venekäytössä, niin se vähän on semmoinen, että se sitten hiipuu ja hiipuu. Ja akku menee huonommassa. Äkivimmitteen tämmönen akku. Lyijyakkuahan ei suositella, että se ajettaisiin ihan tyhjäksi aina, että se pitäisi aina niin kuin virrassa olla. Mutta starttiakkunahan tämmöistä ei saa käyttää, niinhän tutullakin sanoo. Eli minun pitää tähän se akkulaturi hommata. Näkyy olevan tuolla esimerkiksi Kärkkäisellä aika hyvää hintaa ja näkyy myös Halapahallillakin olevan. Tänään kahtelin vähän, niin siellä näkyy niitä olevan. Taisi olla Makeeksen Heikillä olla, Heikki Makeisilla, niin tuolta. Se on varmaan niitä Kärkkäiseltä samoja näytti olevan laturi, niin se varmaan pelloo ihan hyvästi. Niin taian semmoisen hommat. Paljon on siellä erilaisia noita kytkentävaihtoehtoja, suopisarjaa ja pötköä ja vaikka mihinkä asennettua ja vaikka kuinka monta akkua. Mutta sieltä löytyy kaikki tiedot kyllä sieltä nettisivuilta, niin en minä näitä rupea tässä suomeksi kieltämään huonolla kielipielläni yhtään. Mutta käykääpä sieltä katsoa, jos tämmönen akku on mietinnässä ollut, niin tämmönen vaihtoehto on olemassa. Mutta seuraavilla videoilla tässä sitten varmastikin sitten käyttökokemuksia enemmän, koska eihän niitä nyt vielä voi olla, kun just paketista tämän kaivuu esille. Niin, käydään järvellä ajelemassa ja katsellaan miten se on virtansa pitänyt ja sitä rattoa. Joo, mutta ihan jämäkä ja hyvä oloinen akku. Tämmönen muovikoteilohan se kai periaatteessa on ja siellä kituusissa on sitten ne itse akut. Onko ne jottiin näitä purkanutkin videoilla, mutta ei me nyt varmaan ruveta särkemään tätä. Red ODO, joo, se on semmonen. Eli tosiaan vieläpähän toistan, että tosiaan kaupallinen yhteistyö tämän firman kanssa on tämä Vilimi, että akku mulle ja videoita sitten eetteriin tästä, niin näinhän se homma etenee. Mutta tämä tuli ihan sopivasti kyllä, kun tarvetta tämmöiselle oikein. Mutta on se kyllä keponen akku verrattuna tuohon lyijymöökäriin sitten. Ja puheiden perusteellahan nämä on pitempi ikäisiä ja paremminhan se sen virtansa pitää, mitä nuo lyijyakut. Mutta sitten jos pakkaskelissä, niin kyllähän se varmaan tuommoinen lyijyakku on silloin se hyvä akku. AGM-akku esimerkiksi, niin sehän on hyvä. Ainut, että ne on painavampia. Ja tästähän on tosiaan se minimallikki, sehän on ei nyt puolta pienempi, mutta ehkä tuosta poikki ja samoilla arvoilla muuta. Ja sittenhän näitä on myös niitä Bluetooth-versioita, että suot sitten Bluetoothilla siihen yhteyden ja appilla katseltua sitten, että mitä sillä virttoa on ja muuta semmoista. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä on perus karvalakkimalli. Karvalakki perus möllykälle. Välttää hyvästi. Joo, vaan minä tuonne videon kuvaukseen laittelen kaiken tarvittavan, jos jotakuta tämmönen kiinnostaa. Ja sieltä löytyy nämä. Palataan varmaan seuraavilla videoilla, mutta tässä joskus kun on suotu sitä käytännön kokemusta tästä, niin katsellaan sitten tarkemmin. Olkoon tämä nyt tämmönen unboxaus ja ihmettelyvilimi tämä. Tuo akkuhan mulla nyt ei ole sillä käytössä ollut sinänsä, että
Tuo on vanha Mersun sököakku. Mulla on se Pösöstä otettu. Onko se 60 amperituntinen akku taitaa olla. Millä nyt jonkun kerran on käyty venneilemässä. Mutta se on kyllä, että yksi reissu, niin kyllä sitä saa laturissa vaan piruloista pitää. Pitkän tovi, että se on tuossa täydessä virassa. Niin kuin se pitää aina täydessä virassa melkein pitää. Että ei tehot lopu sitten kesken ajon nautinnan. Onko nämä sitten kuinka kestäviä ja hyviä akkuja, niin sehän nyt selviää sitten ihan käytössä. Mutta seuraavilla videoilla niin varmasti käydään venneellä ajelemassa ja käytännön juttuja, kokemuksia sitten siitä. Mutta eipä siinä, tämä nyt on tämmönen vilmi. Tällä kertoo, eipähän näitä ole paljon tullut nyt tehtyä, näitä kaupallisia yhteistyötä, niin mukava välillä tehdä näitäkin. Ja ehdotuksia otetaan vastaan. Totta kai, mielenkiintoisiin ja tarpeellisiin juttuihin nimenomaan. Paljonhan tätä tarjotaan kaiken näköistä, mutta niin kuin esimerkiksi sitä sähköauton laturia, mutta kun en minä semmoista tarvii, kun ei ole sähköauto. Ei minä laturiakaan tarvii. Mutta tämmöistä minä tarvihin ja siinä se nyt on. Palaat tähän asiaan. Eiköhän.